Buongiorno ja terveisiä täältä Venetsiasta. Minä olen Matti Lyönperä, Ojanperän tilan isäntä, ja olen perheeni kanssa kiertämässä Italiaa. Siksi en valitettavasti päässyt sinne paikalle. Ojanperän tila on nykyaikainen siipikarjatila Ilmajoella Etelä-Pohjanmaalla. Kasvatamme broilereita Atrian sopimustuottajana. Jos näette kaupassa kanapaketin, jossa lukee Ojanperän tila Ilmajoki, se kana on kasvatettu meille. Kasvatamme kanoja 5 kanalassa 3 eri toimipisteessä. Kanapaikkoja meillä on 125 000 ja kasvatamme noin 6-7 kasvatuselämää vuodessa. Tuotantomme vastaa suurin piirtein Seinäjoen kokoisen kaupungin vuoden kanan kulutusta. Jos sinua kiinnostaa kasvava, kehittyvä ja kansainvälinen kana-ala, ja sinua kiinnostaa tulla harjoitteluun yhdelle Etelä-Pohjanmaan suurimmista kanatiloista, niin ota yhteyttä ja lähetä viesti. Yhteystiedot näet tässä. Saatatte miettiä, onko kanan kasvatus vain yhtä viinijuontia Venetsiassa. Niin ei. Toisinaan ota myös oluen.